Jaakko Lehtisalo, ensimmäiset talviharjoitukset takana ja intti vuosi taputeltu, mitkä fiilikset? Pikkuhiljaa sitä varmaan aletaan palaa takaisin arkeen ja pikkuhiljaa myös tähän pesäpallon pariin. Että viime kausi meni aika vähillä peleillä, mutta ensi kauteen lähdetään sitten varmaan todennäköisesti tykittää taas pelejä lisää. Miltä se pesäpallo nyt sitten tuntui tälle viimeksi elokuussa koskenut kamoihin? No, jokunen pallo jäi ja jokin pallo osui, niin siitä on hyvä lähteä parantamaan. Mitäs Intti vuodesta jäi käteen? Hienoja kokemuksia ja paljon uusia kavereita, ketä varmaan tulee näkemään vielä pitkällä elämässä ainakin todennäköisesti. Aika nopeasti se vuosi sitten loppujen lopuksi meni. Mitäs nyt sitten ensi kesää, kun katsotaan, niin mitäs tavoitteita sinne? Varmaankin itse kehittyä pelaajana ja pyrkii sitten vielä noita tuorempia pelaajia, miten pystyy, niin jäämään niitäkin eteenpäin ja joukkueena pärjätä, niin on hyvä lähteä liikenteeseen. Onko jotain terveisiä? Ei, tää rauhallista joulua vaan kaikille ja hyvää uutta vuotta.